Huomenta päivää teille. Ei ainakaan mitään, mä haluan syödä Brain Blastersin. Missä se on missä se on? Onko se tossa noin? Ei se keskellä, siinä. Mutta missä se on se kamera, mikä uloa? Päivää. Ei, mutta ei, jos mä katon sinne, niin eihän se, niinku, jos mä katon, on se siinä. Joo, mä oon tyhmä, sori. Minkä mä syön? Kesken video. Mä en, et voi. Koska tulee sitten faili video. Minkä mä syön? Koska mä en lemonista tykkää, se on aivan paskaa. Tää on kaikista pahinta, on paskaa. Anteeksi kun mä kiroilen taas, mutta siis toi on kaikista mun mielestä toi väkevin plus mikä se on? Pahin makuisen. Ja tää on sitten niin kuin parhaimman, tai ei tää parhaimman makuinen, vaan missä ne on? Ja sitten tästä. Mä en tykkää. Mutta tää on parasta. Apple. Siis tätä voi oikeesti nauttien syödä. Mutta tää on sitten toiseksi. Niin mulla ei oo enää omenoita, niin mä syön tän. Ja Mara ei nähtävästi syö mitään. En. Ja mulle käy sitten tolleen, mitä tossa on. Mä en kestä ollenkaan kirpeitä. En mäkään. Mä en kestä oikeesti ollenkaan. Mä en pysty syömään marjaa. Kyllä mäkään. Mutta kaikki mansikatkaan. Se on hirveetä, jos mansikko on jäässä. Nyt sä mua katot. En mä tiedä. Mutta hei, arvokaa mitä. Ulkona Mulle on... Miksi mä katon koko ajan itteeni? Mua hirvittää. Anteeksi. Mutta mulla on oikeasti hirveä haaste jo syödä niinku noita missä X vai S, mitä ne on. Niitä siis kirpeitä on mullekin ja mä pystyn syömään siis niitä. Se on mulla jo aivan hirviä haaste. Mä oon kuvannut kerran, kun mä oon syönyt niitä ja se oli kyllä aika sellaista, että en laittanut tupeen. Perkele tai aukee. Mä sanon tälle paskalle. Jos se ei mennyt sillä, pitäis se meni jollekin tyypille. Anteeksi, puhutaan Facebookista. Nyt. Kattokaa, mä en saa tätä auki. Onhan mulla täällä soksetkin. Mä oon vähän tyhmä, mutta mä tuun oikeesti kärsimään, koska... Mä oon vähän tyhmä, mutta mä oon vähän kärsimään. Se on mitään ihmettä. Tuo näyttää tyhjältä, kun tossa ei ole Iisakin julistetta. Te ette nyt ehkä näe sitä. Mutta joo, tossa ei, sitä ei oo siinä, koska mä annan sen mun kaverille. Mä voin näyttää sen teille, koska mä tiedän, että siellä on joku sellainen Iisak-fani. Tuijottakaa häntä. Annan tämän ystävälleni. Siis sanoa jo nimen, mutta en sano toista. Enkö? No hyvä. Hyvä, jos sanoin anteeksi. Anteeksi syvimmät anteeksi pyydän. Mutta mä oikeesti, mä tajan tappaa Martan, kun mä syön näitä. Miksi sä mut tapaat? No kun tää on niin kirpeetä. Siis mä oikeesti, jos mä nuolasenkin tätä, niin mä saan joku se tulivuori perseessä, niin kuin mentaalisen oikeassa sanoo, niin sellaisen kohtauksen. Mulla on tänne Kitalakeen tullut haavoja. Toi oli mun tekemä. Kitalakeen haavoja täynnä oli, kun mä söin 3. Ja sitä mä en kuvannut, koska mä syön näitä muutenkin joskus ihan huvikseen. Sattuu niin paljon. Ja mulla on tänne, mikä tää on? Mikä tää on? Onko se poski? Niin, mutta tän sisälle. Poski. Onko se siltikin poski? Niin, mulla on siis tänne posken sisälle. Mulla on tullut sellainen pyöreä. Ei poski sisälle, suun sisälle. Niin, se oli suun sisälle. Posken sisälle. Niin, tänne väliin, tänne näin. Joo, no niin. Niin, sinne on tullut tämmönen pala. Siis siellä on lähtenyt iho. Afta. Mikä se on? Joo, lolla. Pitäisikö aloittaa alusta? Ei. No okei. Nyt mä kärsin sitten sellaista pari minuuttia. Mä puren kuitenkin tämän vaikka, tää on sitten puolivälissä, kun tästä alkaa tuntua se maku, koska
Muuten tässä kestää sellaiset 1000 vuotta, kun mä sanon. Sori, kun mä heilutan tätä koko ajan. Koska pojat viestittelee minulle. Noniin. Hän pyytää nyt. Siis mä oon ihan punainen. Mitä tapahtui? Maistuu aika hyvä. Oikeesti. Aika hyvä. Erot. Ja se K ei toimi. Mun siis läppäri on... Toimiihan se. Niin, mutta siis se ei silleen... Lyö pöytää. Niin se joskus toimi. Arvaa mille tää maistuu. Ei me kato hyvää. Ei ässälle. Jaa oikeesti. Makustelkaa vielä oikein, miettikää. Blooperia. Anteeksi, nämä mun kynnet on aika seksy, koska ne on lyhyet. Mä puren kynsiä. Mutta niin. Älä kirjoita noin nopeeta. Se tunnistaa sut. Ei, nyt ette tiedä. Mutta pitäisikö mun purastua tää? Mutta siis oikeesti makustelkaapa näitä. Siis just tätä makua. Se maistuu oikeesti ihan ES:lle tai jollekin pahalle. Ja Martamisen. Mä en ikinä sais tommosta. On ikinä. Oho, tää on vähän. Ja nyt se ottaa kuvia. Mutta mä purasen tän nyt ja mä kuolen. Ja sitten käy sellainen atomipommi, että huhu. Ja mulle käy sitten näin. Mun naama näyttää tolle. Koska mun mielestä tää alkukirpeys ei ole ehkä niin paha kuin mikä tulee sitten. Tää paitakuulus oli tälleen, mutta kun se aina nousee. Ja me lisätään tähän videon loppuun hauskoja kuvia meistä. Tai minusta. En tiedä, haluaako hän sitten jonkun pienimuotoisen. Niin. Totinen ilme. Mutta en tiedä sitten, haluatko. Lisätä jonkun hauskan kuvan. Ja kohta mun naama muuttuu yhtä punaiseksi kuin... Hei, yhtä punaiseksi kuin tuo reunus tuossa, tommonen punainen. Niin se muuttuu yhtä sellaiseksi punaiseksi ja kakaksi. Siinä se äsken ottama kuva. Mistä nää on siellä näkyy? Vähän valoisa. Koska tuolla on ikkuna ja sieltä tulee valoa. Sä saat tän. Koska mun hiuksia ei ole näkynyt tässä. Mä oon värjännyt just hiukset silloin pari päivää sitten. Mä oon just värjännyt hiukset silloin pari päivää sitten. No joo, mulla oli tämmöiset hiukset ruskeat. Sitten värjäsin blondiksi melkein. Olisin halunnut kokonaan blondin. En saanut! mutta sulle sopii mun käppi, mutta mä en anna sitä sulle. Anteeksi, ei ole käppi.
Snäpäri. Snäpäri. Ja. Mä syön tän nyt. Mä itkee. Et se on noin punainen, mitä tuolla näyttää. Onneksi. Ai vitun pahaa. Katoppa vaikka. Ai no, yhtään punainen, mutta täällä mä näytän joltakin punalta. On. Te näette meidät. Ja kuvaamme iPodilla. Älkää herra jästä sitä takanäkö. Mutta Mä haluin, että tuli Emma ja mä olin sanomassa, että moi Emma, sitten sydästä. Meidän tulee tohon tolleen. Minkä kun... Mitä jos mä olisin laittanut siltä vahingossa sen? Moi Emma sydän. sä kerrot tälle nimiä. Niin, mutta en tiedä niitä sukunimia. Joo. Ja haters love me. Pitäisikö muuta tehdä uusi kanava? Yhteinen. Haters love me. Niin muuta tehdään. Nyt me muuten vittu tehdään. Sä? Kato. Mitä ihmettä? Mun kuvista ei ihan tykännyt ketään noin paljon. Mulla on vaan ihan tärkeä. Tästä kuvasta. Kato. Söpö. Joo, mä punaas. Ei tapahtunut mitään. Hei, nyt mä saan tämmösen mun oman ajan. Hei, kato. Katonko mä nyt teitä? Moi. Katot sä. Elikkä... Mutta me nyt jutellaan mun... Mä en uskalla liikkua tän kanssa, koska mä pelkään, että mä tiputan tän. Katsokaa minun vihreitä silmiäni. Lol. Mutta ja tää oli tämmönen haaste vaan, että mä syön tän. Mutta tämä oli tässä ja me sanomme nyt heippa!